Joo, mennäänpäs taas aiheuttaa vähän hämminkiä. Isoja monttuja. Joo, pikkusen on vielä taidot ruostessa talven jäljiltä. Ainakin nämä hiekatiet on aina yhtä mielenkiintoisia talven jäljiltä kuin mitä nyt autot ja sitten routa raiskaa kummatkin. Tuon tien pinnan, niin kyllä toi yksipyöräinen kertoo heti. Se on vaan kiva, kun sitä sitten vaistomaisesti vääntää keskiruumilla aika hyvin. Ei älyä niinku mennä rentona. Tossa oli kans ihan kivoja monttuja tossa ylämäessä. Se nyt ei videolla näytä niin jyrkältä. Tonne päin en sitten enää ajanutkaan, kun siinä on yksityistie nykyisin. Tuu turhaa jäkättämistä siitä. Tämmöstä sepeliä. Meikäläisen taidolle ihan riittävää, että emme tonne pöpelikkömmän. Tuo, eihän sitä ole kovin pitkä. Joussia. On tää hullun touhu. Niin, kiitos. Polkupyörällä sentäs kärsi. Niin, nyt voi vähän rauhoittua.